Tästä jatketaan sitten hiukan rauhallisemmissa merkeissä eteenpäin. Ja se unohtui tuossa äsken vielä mainita, eli tämä tilaisuus kuvataan ja sitä striimataan verkkoon, eli sitä on mahdollisuus seurata aivan reaaliaikaisesti. Ja jos haluatte kommentoida Twitteriin tunnuksella #verke11, se onnistuu koko tämän tilaisuuden ajan. Ja nyt päästään avaamaan tilaisuuden osastopäällikkö Leena Ruotsalaisen Helsingin kaupungin nuorisoasiain keskuksen keskitettyjen palvelujen osastolta. Ole hyvä. Joo, hyvät kollegat ja kansalaiset, kuuluuko tämä? Okei, ehkä mä liikutan vaan hartioita. Toi oli aivan huiman näköistä toi poikien tanssi. Mä lupaan tulla kokeilemaan sitten kahvitauon aikana ja mä kutsun tuota kollegani Kari Naalisvaaran mun kanssa. Me otetaan skabat. Saisiko joku ton mun mäkin jotenkin päälle? Okei, kiitos. Elikkä, okei, täältä tulee vielä yksi asia ennen kuin aloitan. Yksi asia vielä. Tämä on tarkoitus olla vuorovaikutteista, eli kaikkiin puheenvuoroihin on mahdollisuus esittää kysymyksiä ja kommentoida. Ja täällä sivuilla liikkuu henkilöt mikkien kanssa, eli nostakaa kättä pystyyn, jos haluatte sanoa jotain. Kiitos. Yrittäkääpäs vaan huutaa väliin. Tässä pitäisi töröttää sellainen komea ja raamikas ja italialaistyyppinen, kaksimetrinen lentopalloilija, niin kuin me yleensä kuvataan meidän nuorisotoimenjohtajaa. Aamu aina aloitetaan tällaisella yhteisellä virityksellä. Lasse Siurala on nyt kuitenkin pelaamassa ja peli on vielä kesken, joten mä olen saanut kunnian avata tämän mahtavan tilaisuuden. Mä hetken aikaa mietin, että mitäs mä oikeasti sanoisin, ja mä päädyin siihen, että mä aion verkeillä. Jotkut ehkä ajattelee, että no niin, nyt se ruotsalainen tulee tärkeilemään, tai vaihtoehtoisesti järkeilemään. Sekin on joskus mahdollista. Mutta mä otin tällaisen kultaisen keskitien ja päädyin sitten verkeilemään. Eli tämä nyt tulee sitten tähän meidän verken sanastoon, että kun kuulette verkeilyn, niin tiedätte, mitä se tämän puheen jälkeen sitten käytännössä on. No, mä aloitin tämän verkeilyn sillä tavalla, että niin kuin kaikki itseään kunnioitavat, niin ne googlettaa. Ja mäkinhän googletin ja mä katsoin ensin, että kirjoitin nuorisotyö ja osuumiehän pärähti pintaan 2,8 miljoonaa. Sitten mä otin Netarin. Siinäkin mennään lujaa, nimittäin 2,6 miljoonaa. No, sitten mä otin verkkonuorisotyön kehittämiskeskuksen. Ja koska tiedetään, että verkkonuorisotyön kehittämiskeskus on kohtuullisen uusi, niin 1500. No, sitten vielä pistin verkkonuorisotyön ja sinne jo ilmestyi 12 000 osumaa. Mutta arvatkaa, mitä tapahtui, kun kirjoitin sanan verke. Osumia oli 8,6 miljoonaa. Eikö se ole loistavaa? Mutta pakko tietysti kertoa, että siinä oli muitakin kuin tämä verkkonuoristojen kehittämiskeskus. Siellä oli muun muassa Suomen hevonen. Sitten siellä oli verohallinnon normikirje. Ja sitten siellä oli Susanne Verke Arizonasta. Mutta pointsi tämän 8,6 miljoonan osalta on se, että Verke eli verkkonuorisotyön kehittämiskeskus ilmestyi ensimmäiseksi. Eikö ole loistavaa? Jee! Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Katsotaan, miten mun tekniikka toimii, että mä pystyn vaihtamaan nämä. Jes!
Otsikoissa on ollut tulopoliittista kokonaisratkaisua ja Euroopan taloustilannetta ja niitä ongelmia, mutta olette myös nähneet mediassa otsikoita, jotka koskevat Pohjois-Afrikkaa, Egyptin Tahir-aukiota, Etelä-Euroopan 70 kaupungin kansalaisprotestia, Lontoon mellakoita ja Wall Streetin valtauksia. Miten nämä nyt sitten liittyy verkeen? Tässä on myös niin, että nämä valtaukset, torivaltaukset ovat rantautuneet myös Suomeen. Ja 10 kaupungissa on tässä viime päivien aikana tapahtunut kansalaisaktiivisuutta. Tietenkin tämä kysymys, että ei ole niin, että nuorisotoimet tai ketä me täällä ollaan, niin ehkä rynnätä ensimmäiseksi toreille. Mutta suluissa sanon, että miksi emme voisi myös rynnätä toreille, koska siellä tällä hetkellä käydään sitä kansalaiskeskustelua, joka on myös nuorisotyön kannalta ihan olennainen. Ja jos jotain yhdistäviä tekijöitä näistä ajattelisi löytävänsä, niin mä löysin nämä kolme. Tietysti näistä tapahtumista voidaan olla siis montaa mieltä ja ne herättää ristiriitaisia tunteita, mutta liikkeelle laittajina eri puolilla maailmaa on olleet nuoret ja nuoret aikuiset. Toinen keskeinen asia kansalaisyhteiskunnan kannalta on demokratia ja kohtuullisen syvä, josta voimme lisää kahvitauolla keskustella demokratiavaje myöskin Suomessa. Ja se, mikä liittää näitä valtauksia tai näitä mielenosoituksia yhteen, niin on sosiaalinen media. Ja sen äärellähän me nyt olemme. Sieltä löydetään nuorten maailmasta, siitä toimintaympäristöstä, ne ensimmäiset heikot tai vahvat signaalit, jotka osoittavat, että jotain on tapahtumassa. Ja on vaikea kuvitella, että me olisimme jotenkin sen ulkopuolella. Vai mitä olette mieltä? Mä jätin tauon, että joku olisi voinut sanoa jotain, mutta ei vielä ainakaan mikrofoni liikahtanut. Eli jos ajatellaan nuorisotyön kannalta verkkoa ja sosiaalista mediaa, niin tässä nousee niin kuin keskeisenä tämä nuorten vaikuttaminen. Ja nyt kun meillä on näitä auktoriteetteja, niin LANUKE, eli lasten ja nuorten kehittämisohjelma, on sellainen, jossa myös nousee keskeisesti ne mahdollisuudet nuorten vaikuttamiseen. Tuossa on vähän pitkä teksti, mutta se on teksti ja kannanotto, jonka allianssi, siis johon kuuluvat kaikki nuorisojärjestöt, no lähes kaikki Suomessa, ja monet muutkin. Tämän lausunnon takana on nuorisotutkimusverkosto, tutkijat, joilla tulee tietysti painavaa tutkittua sanaa. Ja tässä on myös kanunakunnat, jotka on 24 suurinta kaupunkia. Ja tässä kannanotossa nostetaan tämä nuorten vaikuttaminen keskeiseksi. Eli nuorten hyvinvoinnin kannalta on keskeistä, että nuorilla on mahdollisuudet ja resurssit vaikuttaa heitä itseään koskeviin asioihin ja laajemminkin yhteiskuntaan. On aktiivisesti kehitettävä uusia vaikuttamisen tapoja ja areenoita kaikilla yhteiskunnan tasoilla ja tahoilla. Ja sosiaalinen media, huom. Yksi keskeinen niistä on eri tavoin hyödynnettävä vuoropuhelu ja vaikuttamisen välineenä. Eli tässä on niin kuin meille sellaista haastetta, jota mä toivon, että me voidaan olla yhteisesti vastaamassa. Mikä slaidi sitten? Joo, muutama sana siitä, että onko elämää ollut ennen verkeä. Ja voin sanoa, että elämää on ollut ennen verkeä ja historia on aina sellainen tärkeä asia, että on syytä katsoa taaksepäin, jotta ymmärtää sitä, että mitä tässä hetkessä ja tulevaisuudessa tapahtuu. Nyt mä puhun Helsingin kaupungin nuorisoasiainkeskuksen näkökulmasta, mutta teillä varmaan kaikilla on kokemuksia siitä, että miten on verkossa ollut kokeiluja ja epäonnistumisia. Viime viikolla muuten vietettiin epäonnistumisen päivää. Mokapäivässä pitää hereillä, se on tosi tärkeä. On ollut erilaisia töyssyjä ja vaikeuksia, mutta on myös ollut edelläkävijyyttä ja onnistumisia.
Tuossa on ihan muutamia tuollaisia esimerkkejä, mitä mekin ollaan testailtu ja kokeiltu, ja osahan edelleenkin toimii. Meillä on ollut virtuaalinen nuorisotalo, Kupari, Idealist, tiedotus ja neuvontaa, Pulmakulmaa, Free Your Mindia, Global Stagea ja Netaria. Että tässä on aikamoinen lista siitä, että mitä tässä sitten 90-luvun puolivälin on tapahtunut. Ja tämä on tärkeä muistaa. Me ollaan niin kuin tätä kautta kuitenkin saatu ymmärrystä ja tajunnanvirtaa ja ehkä tietotaitoa ja osaamistakin siihen, että miten verkossa toimitaan. Sitten ehkä yksi sellainen iso asia on se asenteiden muutos, mikä nuorisotyöntekijöiden keskuudessa on tapahtunut. Mä vielä muistan, että 2000-luvun molemmin puolin, kun Helsingin perustettiin ensimmäistä nuorten mediaa, siis ihan fyysisesti sellaista paikkaa, jossa nuoret pääsi tekemään median eri keinoin, niin tehtiin sellainen pieni kysely meidän työntekijöiden keskuudessa ja 80% oli sitä mieltä, että nuorisotyöllä ei pitäisi olla mitään tekemistä median ja verkon kanssa, koska mehän olemme live-ihmisiä. Huomasitte, että vähän tanssin tässä jo välissä, että mä pikkasen harjoittelen tuota seuraavaa settiä. Karilla on vähän hankalaa, kun se joutuu nimittäin istumaan koko ajan, että se ei pääse harkkaan. Okei, tämä oli kevennys tähän väliin, mutta se, mitä sitten 10 vuoden aikana on tapahtunut, niin on sillä tavalla merkittävää, että nyt nämä 80-20 on kääntynyt toisinpäin. Ja mun mielestä se luo niin kuin mahdollisuuksia viedä verkeä eteenpäin. Virtuaalinen nuorisotalo vuonna 00 oli Nuorisoasiainkeskuksen ja Elisa Oyj:n kanssa yritys viritellä jo virtuaalista nuorisotaloa. Tätä voi kutsua epäonnistumiseksi. Sitä kyllä laadittiin ja suunniteltiin ja tehtiin pohjia, mutta että en tiedä mitkä kaikki tekijät siihen vaikutti. Ehkä oltiin suorastaan edelläkävijöitä, ehkä ei osattu, ehkä ei ymmärretty, ehkä tietotaito ei riittänyt. Mutta tämä on hyvä muistaa, että meillä on tämä kokemus kuitenkin sieltä historiasta ja sillä tavalla elämää ennen verkeä on ollut ja toivon ja itse asiassa ajattelen, että nämä kokemukset hyödyntää myös verkeä. Eli silloin puhuttiin vuonna 00, että verkkokokonaisuus, tavoitteena virtuaalinen nuorisoasiain keskus. Ja nyt tässä on tosi makeata sanoa, että verke, ja vielä niin, että se ei ole mikään Helsinki, vaan että se on koko valtakunta. Meillä oli myös sitten sellainen työntekijöille tarkoitettu kupari, jota me suunniteltiin, ja tällainen tietoarkkitehtuuri nuorisotyöntekijöiden työtavaksi ja työkaluksi samana vuonna 00. Ja tämä on ikään kuin salapoliisi romaanista, kun on koodinimellä Kupari. Ja me oltiin sitä mieltä, että Kupari ei koskaan ruostu, mutta huonostihan siinä kävi. Mutta mä katsoin jostain papereista, että siellä joku sanoi, että meillä ei valitettavasti vielä ole nettikulttuuria, joten tämä ei toteutunut. Mutta mä muistan, kun me vielä kokeiltiin kokoushuonetta, jossa me niin kuin käytiin keskustelua jostakin teemasta niin kuin reaaliaikaisesti kaikki kokouksen osanottajat yhdessä. Että tämäkin on yksi sellainen esimerkki. Tästä te ette näe kyllä mitään, mutta tässä meillä oli sellainen pikaopas IT-alalla toimiville ja tässä oli noin 50 erilaista sanaa, jotka oli käännetty sitten niin kuin suomen kielelle. Mä ihan heitän tässä vaan noin, mitä tuolla on. Jos jollakin sykähtää jossakin korvien välissä, sellainen sana kuin korppu. Kuinka moni nyökkää? Eli korppu oli levyke, joka oli 3,5. Tuuma, sanoi Vrede, kiitos. Kuinka moni muistaa lerppu? Joo, se oli sitä ennen ja tuuma koko oli 5,25. Sitten oli sellainen sana kuin pätkyttää. Ja pätkyttää tarkoitti, että verkko toimii nihkeästi. Jokainen laite tekee kuuliaisesti sille määrättyä tehtävää. Nämä oli ne vaihtoehdot. Sitten oli jukurtit.
Tällä sanalla tarkoitetaan tietokoneen mukana tulevia muovisia kaiuttimia, joiden äänenlaatu lähentelee hifistin maanpäällistä helvettiä. Sitten oli säätää. Tämä oli kaikki ne, jotka ymmärsi verkosta jotain. Ja kun muut ei ymmärtänyt, niin säätäjä oli työntekijä, tekee jotain muille ihmisille täysin käsittämätöntä, jossa päällisin puolin ei näyttäisi olevan mitään järkeä. Vielä kaksi. Juttelee Bill Gatesille. Tarkoitti sitä, että käytetään tilanteessa, kun jokin ohjelma tai käyttöjärjestelmä vuotaa tietoa koneen sisällöstä sen valmistajalle vastoin omistajan tahtoa. Sitten tämä viimeinen ei ole kirjoitettu kokonaan, sen takia, että tämä on perhetilaisuus. Enkä mä voi sanoa sitä muuta kuin silleen käännettynä, mutta siinä lukee, että voihan satan shit. Ja se tarkoittaa, että erittäin radikaali ilmaus laitteesta tai koneesta, jolle työntekijä on tehnyt kaikkensa ja vehje jatkaa nikotteluaan. Tämä laite löytyy yleensä rikkimenneen ikkunan toiselta puolelta tai lattialta uudelleen muotoiltuna. Nämä oli sitä sanastoa ja niitä muuten riittää, että jos joku kiinnostaa tämä historia, niin mä voin toimittaa tämän loistavan pikaoppaan. No, tämä kertoo jo siitä, että 10 vuotta ja muutosta. Ja jos ajatellaan verkkomaailmaa, missä meidän pitäisi olla, missä me olemme, koska nuoret siellä ovat, niin muutos siellä on pysyvää ja vain vauhti vaihtelee, niin kuin noista historian kokemuksistakin kuulitte. Sitten oli tyhjä slaidi. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että kun monesti muutosta ajatellaan vähän sellaisena negatiivisena tai kielteisenä, niin muutos on kuitenkin uudistus, innovaatio, parhaimmillaan hyvä kriisi, käänne, korjaus, käännekohta, murros, muuttaminen, muuttuminen, oikaisu, parannus, vaihde. Ja mä näen muutoksen ja toivottavasti me kaikki näemme sellaisena myönteisenä mahdollisuutena. Nuorisotyö, tästä puhutaan. Liveenä vai jossain muualla, siis jossain verkossa, jossain sosiaalisessa mediassa, niin näkisin, miten tärkeää, että me nähdään tämä sekä että. Meillä on erittäin hyviä kokemuksia yhteisöjen, verkkoyhteisöjen kanssa tapaamisista, heille mahdollisuuksien, tilojen antamisesta. Meillä on hyviä kokemuksia vertaistoiminnasta, jossa nuoret ovat aktiivisesti mukana. Siis sekä että. Ja tämä on ihan keskeinen asia tässä verken niin kuin rakentamisessa, on nämä kumppanuudet. Verke ei ole mitään, ei kykene mihinkään, ei osaa mitään, ellei me tehdä sitä yhdessä. Ja sekä nuoret, erityisesti nuoret, mutta järjestöt, kolmas sektori, kunnat. Me ollaan, nuorisotyö on tosiasiallisesti liian kapea niin kuin konteksti siihen tai kokonaisuus, että me pystyttäisiin yksin ja itse tätä verkkoa ja verkeä niin kuin rakentamaan. Ja tämä on ihan keskeinen tavoite tämän verken eteenpäin menossa, eli verke on verkosto. Ja mä toivon, että te kaikki, ketkä täällä olette, olette osa tätä verkostoitumista ja yhdessä tekemistä ja työn kehittämistä. Ja sitten mä toivoisin, mitä me voitaisiin miettiä. Kyllä kuntien helmasynti on ajatella asioita ongelmakeskeisesti, että löytyisikö jotain ja jostain sellainen myönteinen verkkohyvinvointiajattelu. Eli lähdetään niistä mahdollisuuksista eikä niistä ongelmista. Ongelmia nimittäin riittää. Ja jos ajatellaan, että mistä ihminen tulee onnelliseksi. Tulee onnelliseksi siitä, että saa hyviä kokemuksia, voi olla toisten kanssa ja tehdä itselleen merkityksellisiä asioita. Tämä meidän työ mahdollistaa sen. Ja jos haasteista vielä sanoisin sen verran, niin haasteet on nuorisotyöllisen, toiminnallisen sekä ryhmien ja yhteisöjen kanssa tehtävä työ verkkoympäristössä. Yhteinen kehittämisote, tiedon ja taidon ja osaamisen jakaminen. Tämä kumppanuudet ja verkostoituminen on ehdottomasti number one. Ja tärkeitä on kokeilut, älynväläykset ja luova hulluus, kannustaa toisia rohkeasti niin kuin tekemään ja kokeilemaan ja toteuttamaan. Älynväläykset saattaa syntyä hetkessä, mutta ne syntyy ainoastaan suhteessa meihin toisiin.
Että jos joku saa nimelleen jonkun älynväläyksen, niin tosiasiallisesti siellä on ympärillä ollut merkittävä määrä ihmisiä ja toimijoita. Ja nuorisotyölle, mitä Verke tarkoittaa? Tämä ei liiku. Okei. Kun me ollaan täällä nyt paikalla kuntien, järjestöjen, ryhmien, porukoiden edustajia, niin mä näen, että Verke on nuorisotoimialalle erittäin suuri mahdollisuus. Ja mä toivon, että me tehdään yhdessä verkossa työtä ja haetaan niitä vastauksia, koska mä en ainakaan pysty vastaamaan, mitä kaikkea me voimme tehdä, mutta me voimme löytää sen yhdessä. Tämä on muuten kassi. Mä toivon, että me täytetään tämä kassi yhdessä Verkellä. Ja viimeinen slaidi. Täällä on tällainen pieni kuva tällaisesta herrahenkilöstä, joka toimii Verken projektinjohtajana. Ja, nyt mä en muista, mitkä ne QR, ne oli ne kirjayhdistelmä. Joo, toi kuvio, mikä tuossa on, niin se on QR. Ja mä yritin epätoivoisesti etsiä jotain merkityksiä tai löytää jotain salaista koodia tuosta kuviosta, mutta mä en löytänyt. Mutta ehkä Jukka Orava, joka tulee tänne Stakelle, niin sen kertoo. Mä haluan nuorisoasiankeskuksen puolesta nyt hengin, mutta miehän on Itä-Suomesta, että miehän on kaikkien nuorisotoimien kaveri. Ja Verken puolesta ja myös omalla persoonallani toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi Verken avajaisiin. Mottona tehdään Verke yhdessä. Kiitos.